Noin. Nyt pitäisi olla aika. Eiku, eiks Umbrella Corps ollut se joku omituinen multiplayer-räiskintä kautta jotain soopaa? Raideräiskintä oli tota... Umbrella Chronicles ja tota, Darkside Chronicles Viillä. Operation Raccoon City on semmonen peli, mitä mä en oo kans pelannut muuta kuin ihan... Olisiko pelannut ensimmäisen kentän? Joo, pistä siitä vaan. Anna tulla vaan. Kyllä Claire kestää. Okay, Sherry, let's go. Hey, yo, hey. Onneksi tästä saattotehtävästä pääsee kohta. Jotenkin niin rasittava, kun toi Sherry jää kyyhkimään tonne alueelle. Mä tiedän, mä tykkään... Jaa, no... Vaikea sanoa oikeesti. Don't worry. Just wait here. I'll go and see what it was. Tämä meni kuitenkin liian vähän parannusesineitä. Toivottavasti tässä ei tule turpaa. Oho, jaa, se pystyy tekemään noinkin! Tota se ei oo... Ei onko se tehnyt koskaan mulle tollaan jo aikaisemmin? Ah, ei! Mä ajattelin, että ei se voi droppaa noin... Aha.
Jaa, mä en muistanutkaan, että se kikkailee. Oho, taas vähän etäisyyttä. Jaa, jes. Oliko se siinä? Taisi olla siinä. Joo. Totta, ei ollut muuta musiikkia lainkaan. Aika erikoista. Jaha, no niin, selvä. Ei mitään. Öitä. Seuraavaan kertaan. Isn't this... That's okay. You keep it. I'm sure it'll keep you safe. Wait here for me, okay? I'm going back to look for your mom. Thanks, Claire. Even though I'm an only child, neither of my parents ever spent much time with me because of their work. But now that you're with me, I finally have someone to rely upon. Sherry... Okei, pitäis täällä tehdä vielä jotain? Oliks täällä mitään? Ei. Ei kai sitten. Aha! Mitä? Mitä siellä on? Takasi. Seinän takana. Siellä etuosassa. Näkymätön tuote. Vut. Tässä jossain? Ei, ei. What is this? Ei täällä kyllä oo mitään. Oli. Kato. En tiennyt. Katos vaan. Hei, kiitoksia. Kiitos vinkistä. En koskaan. No, en tiedä. Aika arvokkaita on kyllä silloin tuliammukset. Mutta kiitos. Ei, hetkinen. Kattelet iten box, mutta sehän olikin täällä. Tässä kohtaa pois. Mennään vähän aikaa tällä machine gunilla.
12. Hyvänen aika. No, ei mitä haittaakaan vaikka tallentettaisikin siihen. Yes. Mielestäni ton laatikon tartti vasta myöhemmin, eikös nyt pitänyt käydä täällä. Joo, mä just kattelin samaa, että ainoastaan henkilökunta saa mennä. Kyllä. Sitä mäkin kattelin tuossa, että lukiko siinä oikeasti niin. No toisaalta mehän kyllä tiedetään, että Umbrella ei ihan hirveästi perusta niin kuin henkilökuntansa työturvallisuudesta. Heitetäs toi pois. Ja yhdistetään nää taas. Tänne. Ei ole yhtään granaattiammuksia. Olispa granaattiammuksia. Otetaan bowgun. Siltä varalta, että submachine gunista loppuu ammukset kesken kierroksen. Hyvänen aika. Tossa. Joo, kyllä toi ainakin ihan hyvä ase on tää bowgun tällaisten niinku zombialueiden tyhjentämiseen. Pistoolin kuteja tässä vaiheessa peliä. Thank you.
tarkemmin ajateltuna olisi ehkä kannattanut ottaa jo First Aid Spray mukaan ton Green Herbin tilo. Ja täältähän taitaa löytyä itse asiassa. Jos muistan oikein. Ainakin A-skenaariossa löytyy. Jaa, onhan täällä. Ei mitään ongelmaa. Ajattelin lähinnä, kun täällä tulee just niitä kasvimonstereita, että jos semmonen sattuisi osumaan sillä sylkäsyllään ja pistämään polta, niin olisi järkevää olla jompikumpi joko Blue Herbie tai First Aid Spray mukana. First Aid ajaa ihan saman asian. Ei ole sanottu, ei ole sanottu. Voi olla, ettei kuole, mutta voi olla, että kuoleekin. Ei pääse muutakaan läpi, niin käydään sen ensin täällä katsomassa, oliko täällä jotain hyviä esineitä. Wow. Wow, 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 wow. Paras olla hyviä esineitä. Upkeeper. Ja se löysi täältä. Sitten se oli kyllä ihan todella tarpeellinen. Niin no, siinä on Blue Herbei sitten, jos olisi sillä lailla kävisi huonosti. Oliko täällä jotain? Kelpaa. Se kävi ihan hyvin. Tavallaan harmi, etten ottanut tuliammuksia matkaa. Kuinkahan nopeasti tää tippuisi tällä? Periaatteessa tämä olisi oli aika kestävä. 20%. Koska tämähän ei uusiudu, mutta muistaakseni noin kaksi. Äi! Mitä tommosta teet? Piti olla kuollut. Taisin saada just, kyllä, Vähän tiukalle meni kyllä. Wow. Noin.
Joo, ei. Ei lähellä. Noin. Voisi oikeastaan seuraavaksi ottaa ton sähköaseen mukaan ja tyhjentää sen kanssa. Joo, heitetään näitä vähän veksi. Noin. Sitten tarvitaan tää. Otetaan toi ja sit otetaan tää weapon box key. Jep. Eiköhän sillä taas mennä. Vähän matkaa. Kannatti. 12 granaattiammusta lisää. Ja. Selvä. Jaha. Okei. Selvä. No, sit hoidetaan. Ei, kun siihen oli paljon kovemmat vaatimukset mun mielestä tohon Infinite Rocket Launcheriin. En mä usko, että tämmöisellä huonolla suorituksella. Power room. Joo, okei. Niin, jotain tommosta se on. Joo, kyllä. Saanko mä nyt kaikki täältä? Power room key. Se on sinne ylös hissillä ja tuolla labrassa täytyy kai käydä. Älä muuta sano, ja jotenkin tuntuu, että lapsena sitä oli niin kuin paljon taitavampi videopeleissä. Et nyt on niin kuin huonontunut ajan kanssa. Katsotaan noin tosta. Noin. Sitten heitetään toinen vaikka tohon ja ton saa nyt heittää pois. Oliko siinä edes tallennus? On siinä tallennus. Tallennetaan vaan. On niin paljon noita inkkejä, että ei oo mitään. Itse asiassa. Nyt tarvitsis kyllä ottaa vielä toi mukaan, toi granaattikivääri, koska tulee yksi likkeri vielä, vai juoksisiko sen ohi? Mitä
jättääkö se mut maihin sitten, jos mä en sitä... No joo, ja inkin pois tietenkin. Noin. Joo, se näyttäisi aika hyvältä. Sitten vaihdetaan vielä toi. Annette! Where's Sherry? But I asked her and she's never even heard of the G-virus before. Which room? Tell me! Sherry! No! Annette! The sample's inside the pendant Sherry's wearing. Niin, aivan. Elikkä pelillä pääsy bonukset ostamalla ne. Ei voi olla totta, tää kuoli nyt sitten toisella, vaikka tää on näitä niin sanotusti vahvempia likkereitä. Just. Miks mä taas sen first aidin pois? Heitin. Vaikka pakko sanoa kyllä, että Remake 2:ssa Rocket Launcher on kyllä laitettu niin kovan suorituksen taakse, että ainakaan iteltä ei taidot riittäisi siihen. Mun mielestä ne oli vielä tiukemmat. Joo, siinä tapauksessa mä oikeesti kyllä valitsisin sen. Oi, täällä olikin näitä. Onko tässä mitään järkeä? Noniin. Vai pakoon. Katso mitään tärkeetä. Jos mä kävis tota... Ainakin vaikka siellä Sherryn luona ensin. Pitääks jotain vaihtaa vielä? Periaatteessa ton... No joo, sen ehtii kyllä jättää täälläkin. Lab keycardin. Jos mun mielestä jättää pois. Mun mielestä sillä avattiin se yksi ovi, missä on se... Mikä ihme koiperhone. No tohon tarvitaan master key, ei mitään. Mistä sen master keyn saa? Vai saako se just täältä? No. Enpä mie nyt tätä kyllä muista, mutta eiköhän se selviä. Joo, heti tässä. Tonne ja... Pistetään se tohon ja... Joo. Tää setti näyttäis paitsi, että otetaan nyt. Nyt varmuuden vuoksi. Että ei ainakaan suotta tapahtuisi mitään ikävää. Mä tiedän, tää tuntuu jotenkin niinku aika
rasittavalta tää laatikon työntä kohtaus. Vielä vähän matkaa. Noin. Mä kuvittelen, kunhan mä sen vaan voi olla. Eli nyt. Ensin ilmeisesti vähän matkaa. Tänne. Joko nyt pystyy työntää? Juu. Sitten työnnetään kiinni tähän, eiks vaan? Vähän matkaa vie. Menikö liikaa? Noin. Eiks nyt mahdu jo tonne väliin mahtuu? Hyvä, ei mitään. No problem, ei ollut paha. Voi olla, että sieltä labrasta missä oli niitä kasveja, mistä mä lähdin pakoon, niin olis saanut yli vaan jotain ammattia. Sherry! Ehkä lisää granaattia tai jotain. Ei ole vaivan arvosta. The monster's after your pendant! Throw it to me! Good girl. Now run, Sherry! As for you, come and get it. I've got what you want. Come on! Here. This is what you're looking for, right? Nyt on meno. Fine. Terminator 2. Then go get it! Ja... Sucker. Teknisesti ottaenhan... The self-destruct sequence has been activated. Repeat, the self-destruct sequence has been activated. This sequence may not be aborted. All employees proceed to the emergency car at the bottom platform. Oliko täällä nyt? Ei. Okei. Ei oo avainta. Kyllä me sitten, okei, se master key on sittenkin siellä labras, joudutaan me palaan sinne. Mutta nyt otetaan, nyt otetaan mukaan. Sitten toi tuliammuksella varustettu granaattikivääri, koska... Sherry, where are you? Sherry! Where is she? Tosiaan otetaan tuliammukset kantoon ja tai itse asiassa tehdään noin. Vaihdetaan ne. No joo. Otetaan vielä se first aid, vielä ei mennä loppupossille, nyt vasta joudutaan käymään tosiaan siellä kasvihuoneessa, mutta kasvihuone. Mm.
tosiaan oletan ainakin, että se Master Key on siellä. Mutta mietipä sitä, että tuossa Resident Evil 1:ssä Wesker sanoo tuosta Tyrantista, että se on äärimmäinen biologinen ase. Ja sit se kyllä kuolee kuitenkin ihan yhdellä raketinheittimen ammuksella. Tässä vielä jotenkin voi ajatella, että kun tuosta G-typestä sanotaan, että se on äärimmäinen biologinen ase, niin Ultimate Life Form, totta. Ei äärimmäinen biologinen ase, totta. Ultimate Life Form. Tosin mä tiedä kyllä, täyttääkö se sitäkään kuvausta. Mennäs näillä. Otetaan toi jo valmiiksi. Taitaa olla. Mä en kyllä tosta Alien-elokuvien loresta ole mitenkään erityisen hyvin perillä, mutta kyllähän sillä lailla jossain taidetaan sanoa niistä elokuvista. Tai ainakin vähän tuohon suuntaan. Mom! Ei, Mom! Sherry, sen you have to escape. Varmaan tästä ei ehkä joudutakaan palaamaan. I know I've been a terrible mother, but I still love you. Forgive me. Joo, saattaa hyvinkin pitää paikkaansa, että on... Mikä on elokuva? Mom! Resurrection. Sherry, we have to go now. Joo. No niin, siinähän se Master Key on. Ei mitään probleemaa. Vielä viimeinen saattotehtävä. Eikös tuolla päässyt vielä tallentaa ennen Tyranttia, niin saadaan ihan semmonen niin kuin... No, kaksi kertaa me tallennetaan vielä tämän pelin aikana, eli niin kuin... periaatteessa niin kuin ennen molempia bosseja. Now you wait here, okay? I'll go and get this thing moving. Pitikö täällä nyt käydä sitten? Oliko täällä jotain? Joo, kyllä. Joo, musat ilmeisesti katosi johonkin. Jossain vaiheessa, oliko se viemäreissä tai jossain. Ei aavistustakaan kyllä, mitä niille tapahtui, mutta...
platform key. Joo, pitäisi tehdä tässä vähän nyt muokkauksia. Elikkä... Mitäs me haluttais? Me halutaan happoammukset. Toi lentää pois. Ja tota, otetaan niin paljon näitä kuin mahdollista. Näin ja ikki. Osaako kukaan sanoa, missä kohtaa ne musiikit katos? Pistikö kukaan merkille? Siis te kuulette musiikin, niinkö? Okei, siis mä en kuule mitään musiikkia. Et mä kuulen kyllä noi... Niin kun, okei, mä käsitin väärin, siis katso, mä en kuule mitään musiikkia. Mä kuulen vaan niin kun askeleet ja ampumisen äänen ja semmoset. Et mä niin kun ajattelin, mä ajattelin sen ihan toisella tapaa. No, mut hei, se on hyvä. Se on hyvä, jos te kuulette. Se riittää. Ei, mä en kuule edes, ei, en kuule edes kuulutuksia. Joo, täytyy varmaan ladata ja tota... Joo. 5 minutes until detonation. No niin. Sitten pyöräytetään viimeiset taistelut käyntiin. Saan nyt oikeesti nähdä, että kuinka syvältä mä oikein oon tuossa tyranttitaistelussa. Tähän tässä nyt siis 6 parannusesinettä, että ei kannata periaatteessa ainakaan alkaa nuukaile, koska oliko se peräti niin, että se pystyykö se tappaa caution-tilasta jo yhdellä? Jos se teki sen ihme, sen syöksyhyökkäys taisi olla se kaikkein voimakkain. Se löi! Tuolta puolelta just. Pahus. Pahus vieköön! Ei tapa vielä koosin. Tuolta tappaa kyllä. Mä en saa vielä yhtään osumaan sisään. Tota... Ei! Mitä sä nyt toistat koko ajan tota settiä? Älä! Se ei ainakaan... Here! Use this! Mitä? Who are you? 2 happoammusta. Pahus viekö? Noin. You lose, big guy! Hienoa välkkymistä. Box todellakin.
No joo. Meillä on periaatteessa niin paljon. Aha, okei. Okay. Ah! Perus zombi kestää. 2 granaattikivärin ammusta. Tchih. Tai sitten ei, siinä taisi kuolla. Ah, hei! Mitä noin voi tehdä? Pahus pieni. No. Jep. En osaa sanoa. Jahas. Mun täytyy yhtäkkiä käydä painamassa menunäppäintä, ettei mun toinen monitorini sammu. Hetkinen. En osaa kyllä sanoa yhtään tuohon, että okay? Ole ihan randomikin. Yes, I'm fine. It's over. No. I have to find my brother. You're right. This is just the beginning. Ah, my God has protected you. It will always be with you. Hei, mä pystyn. Mä oon nyt pahoillani. Leon toteaa, että tämä juttu on vasta alussa, että seuraavaksi lähdetään pelastamaan presidentin tytärtä Espanjasta. Oh, kivoja graafisia bugeja lisää. What was that? Okei, ihan jäätäviä bugeja. Warning, biohazardous outbreak imminent. The emergency system has been activated. This train will detonate. Repeat, this train will detonate. Yeah. Yeah. No! What's wrong with this thing? I don't know. The door won't open. Tässä ei saanutkaan tallentaa kai välillä sitten. Tuliko tämä bossi suoraan? No joo, ilman muuta tolla ammutaan sitä kerran. Joo, se olikin näin. Mä muistin, että tossa pääsi vielä tallentamaan. Ei. Koska ne lienee tehokkaimmat tässä tapauksessa. Sitten vaan, loput onkin. Joo.
Joo, tää on tässä lopussa vilkkunut kyllä aika paljon. Ollut noita bugeja. Warning. Warning. The self-destruct system. Sitten vaan nautiskellaan loppunäytöstä. What? Leon, stop the train! I can't. The door to the control room is locked. What? What is it? Sherry, get back! Sherry? I'm okay. Where's Leon? Leon? Leon! Right here. Leon! You're both safe. Just die. We've got to get out of here. Move it! Go! Se on vähän samantyyppinen itse asiassa kuin mun mielestä Veronikassa on se Queen bossi siellä lopussa. Siinä on vähän samankaltaisuutta. That was a close one. That was pretty impressive back there, Sherry. It was nothing. I saw someone do that on TV once. Come on. We've got to move out. Now what's the problem? Is something following us? Hey, we still have a job to do. Let's go. Go? Oh, you can't mean... Chris... I have to find you. Eiks Nuke on vasta... Mitä? 12 vai 24 tunnin päästä tämän pelin tapahtumista? Tämän pelin tapahtumat, nehän sijoittuu tuohon, eli jos haluaisi niinku kronologisesti pelata, niin se olisi niinku Ressa 1, sitten Ressa 3, kirkkotaisteluun asti niin, että Jill on niinku tajuttomana, sitten siihen väliin tulisi tämä, ja sitten jatkuisi Jillillä pelin loppuun asti, niin sitten se menisi niinku kronologisesti oikein. Jos muistan, niin vaan oikein sen. Niin, eikös Raccoon Cityn tapahtumien vuoksi just sehän selitetään Resident Evil 4 alussa, että eikös just sen takia niin kun Umbrellan osakkeen arvo romahti ja...
oli pakko mainita Ressa Nelonen tuossa tilanteessa. No niin, katsotaas kuinka huonosti mä pelasin tämän pelin läpi. Striimausaika on 3 tuntia 1 minuutti, mutta no, ei tää varmaan laske sitä. No, aika lähelle, okei. B-ranking. Tallennuksia oli valtavasti, mutta en mä toki tässä tähdännytkään edes mihinkään kovaan suoritukseen. Katsotaan avaako tämä, ei tämä vaan varmaan vie mitään, koska S ja A olisi avannut bonusaseita. Kai. Ei, jaa. No, selvä. Submachine gun Infinite Ammolla. Okei. Okay. Ihan jees. Pistetään tosta tallentain. Jes, selvä, se oli siinä. Oikein paljon kiitoksia teille, kun jaksoitte katsoa striimin loppuun asti. Ja katsellaan lisää sitten taas jossain vaiheessa jotain muuta peliä. Kiitoksia.